Kuinka teillä menee täällä? Yes. Tosi hyvin. Niin ja nythän on siis legendaarisen Lari Trujillon sisko kyseessä, niinkö? Oliko näin? Just näin. Siitä vielä. On se. Hyvä meininki. Nyt vähän jännittää. Vähän jännittää. Ihan sairaan. Hanuri on koneen ulkopuolella. Jalat tonne ihan niinku koneen alle niin pitkälle kun saat. Kädet tähän ja pää taakse tähän rintaan vasta. Niin sä oot siellä sisällä ja mä vielä. Se on hauska luvuttaa tälleen 1500 metrissä, että miten sä oot tänne eksynyt? No, mutta ei se mitään, meillä on tämmönen laskuvarjo mestari tuolla. It's a sky experience.